No niin, hyvää iltaa kaikille. Se on Klapa täällä ja pelataanpa nyt tänään Suomen frisbeegolfiradat. Näin kun olisi tuttu mappi, että olisin pelannut, mutta tällä aikaa mun nimi ei kyllä näy tälle. Tää on voinut pelata, tai sitten en oo, mutta nyt on vaikea kartta kuitenkin. Se oli, miten se paljon oli 1000 sijaintia? Onko se kaikki kartat mitä on? Tai niinku kaikki nuo radat? Nyt tässä on 2 minuuttia heidän aikaa sitten. Itse en ole frisbeegolfikin pelannut oikeastaan. Tämä on, niin kuin, tämä on paha. Mutta ei me tarvitse sitä rataa edes kahtoa, me voidaan näitä muita kahtoa. Mutta ei nyt oikeastaan niin kuin, hetkinen. Meillä on 2-kielistä, katsotaan. Onko sitä tuot vaan Turku, mutta ei tämä ollut. Tämä on 1-kielinen, ei ole Turku. Mä en kyllä kun rataa täällä edes näe missä, että en näe yhtään koria katteelle. No tässä ei voisi olla periaatteessa joku niin kuin väylä meidän, mutta vähän nyt vaikea, se onko mä trolli vai ei. Tää on varmaan joku rataa tässä on mennyt tai menneen. Tää alueena kuitenkin on, niin kuin, on uutta rakennusta selvästi, että on tuore alue. Plus niin kuin rakentuu just tänne tavasti. Hämeenlinna. Oh, yes! Löytyy. Niin Hämeenlinnassa ollaan. Voiko olla mukaan totta? No, kai sillä tämän näköistä ehkä on. Mutta mä oon selvästi sivummalla, ettei ole täällä keskustassa. Olisiko tuolla? Eikö Sampossa? Sampo kolmonen, mitä ihmette? Joo, täällä on tosi paljon taloja. Täällä sivumalla. On se tämmönen niinku tavallaan vähän niinku parempi osasta, mutta uudempi alue. On täällä discgolfi parkki Sampo. Jollekin tuttu varmasti. No niin sitten. Täällä on Ruotsia ihan suoraan. Kaikki on Ruotsia täällä. Eli tämä on joku saaristokohde vai? Tämä näyttääkin, että oltaisiin niin Ruotsissa päin. Mikä linna muuten täällä on? Hetkinen. Ei saa kalastaakaan. Mitä helvettiä? Täällä lukee Ålandi, okei. Okay. Mä arvelinkin, että Ahvenanmaata tai jotain saaristoa. Joku Maarianhamina varmaan sitten. En välttämättä halua käyttää tähän enempää aikaa. Mä en tule löytämään tätä mitään vihjettä, mutta hienoa maisemaa kyllä on. Varmaan kalaakin tulisi vaikka ei saa kalastaa. Ei. Heitti 15 kilsaa aika paljon. Ai se oli tuo Kastelheimen linna. Voi hittokon, miksi mä en tajunnut, että se on tuo... Mikä Kastelholmi, mikä tuo onkaan. Ei hitto, kun mä mietin, mikä linna tuolla mukaan on, mutta niin, tästä kun mä nimen nyt näin, niin totta kai. No niin, nyt tuli tyhmä. Eli tuo oli tavallaan helppo, mutta mä nyt itse vedin tuon nyt niin vihkoon. Vaikka nyt ei paljon heittänyt, mutta voisitte nyt tietää, että ihan niin kuin kilometrin tarkkuudella kyllä tuo. No aina ei ole parhaimmilla, ei voi mitään. Luopioinen kuulostaa tutulle. Luopioinen. Iron Lake, Kymi. Hei, Kymi. Onko se joku vanha panoautokin, Rauhijärvi, joo. Rautajärven kone... Joku. Mä minuutti nyt aikaa taas. Onko se Kymi, onko se vihje ees? Periaatteessa voi olla, mutta onko se täällä Kotkassa päin Kymenlaakso, missä se on? No, piti varmistaa, kun on niin välillä tyhmä olo. Mutta niinko, hei, niinko ei.
Eikä Kouvolakin kuulu siihen Kymenlaaksoon, kuuluuko? Hyi vittu, no niin. Tämä Kymenlaakso on mulle varmaan niinku tuntemattomia alueekkoa Suomessa oikeesti. No ikinä sitä alueella käynyt varmaan. Tuossa oli tien numerokin, mutta ei mennä aikaa ehtiä sitä. Eipä nyt täällä näystää, niin kuin, mikä luopio niin ei näystää. Nyt pitäisi vähän hajauttaa tälleen. Ei mitään, Pirkanmaalla kun se oli kuitenkin. Se miettii, miten se on tutun kuulonen, vitsi. Miten mä saan tuon niinku, niin, miten mä saan tuon Kymenlaakson nyt päästä, sitä Kymin jutusta vai? Ei se nyt kaukana niinku sitä, niinku, mutta eihän tämä Kymenlaakso tämä on, mutta niinku. Mä sanon, että tuon luopion niin kuulostaa tutulle. Eli mä oon jossain täällä Pirkanmaalla sen nähnyt. Jossain täällä, jos kun mä en niin jossain kyltin tai joku tämmöisen on nähnyt. Joo, en minä tiedä niinku. Nyt on pelkkä kuvaa. No niin. Tämä on kuin hiihtostadioni. Vai onko? Mäkin valot menee. Tämä on OPKK. Ei ole varmaan mikään vihje sekään. Suomen latu, Alajärven latu, en tiedä missä on. Se lukee AOP Alajärvi. Nyt saatiin muuten tähän kannattaa huonot pisteet. Tuolla on se frisbeegolfi nyt se homma tullut. Ei kartta, ideahan oli tämä frisbeegolfi, nyt se on tuolla on yksi kori nähtiin. Vaikka nyt tavallaan tiesi, että ei mennä niin radoilla ikinä tyyli olla ees. Tämä kartta otsikko on tuo, mutta ei niin kuin, tämä muuta tämmöinen perussuomin kartta. Joo. Mennä nyt oikeasti yhtä. Ei mitään kärryä. Alajärvi. Hiittais tänne. Mutta eihän kukaan hiittais täällä. No tuollahan se on. Jaa, näköjään hiittää. Sori kaikille alajärveläisille. Sori kaikille. Mistä joku latu on sitten? Joku tämmönen urheilualue ei varmaan näy kartassa näkkiseltään. No. Ei se valio, että oli torjuntavoitto tuo Mika. Oli kuitenkin niin pihalla. Meidän perusteella, että se voi olla täällä niinku, just niinku täällä Pohjanmaalla päin. Siellähän se oli, hyvä. Vika kohta. Tämä on helppo. Neulepaja. Ylläksen matkailu. Okei. Okay. Käsityöpirtti. Mutta nyt pitäisi ylläs löytää kartta. Se on aina mulle ongelma, että missä se on. Joku niinku paikka on täällä. Ylläselvi. Se on varmaan täällä se ylläs. Joo. Tavallaan yksi hyvä, niitä miten muistaa, se on tämä, niin kuin, tämä vanha Jounin kaupan, mikä möi se helvettiin, niin vieläkin sama nimi, mutta se on niin kuin, tässä lähellä tämä ylläs. Vähän tämmöinen muistisääntö periaatteessa, mulle ollut. Vaikka mä en ollut, missä tämä silti on. Mutta täällä ollaan jossain. Onko täällä frisbeegolfia lukkeen kartassa? Täällä nyt kuitenkin niinko, no täällä on rinteet joka paksu, mutta me ei ihan olla ihan vielä rinteiden seassa. Mistä täällä mukaan frisbeegolfirata on? Hittoko ei niinko yhtään enää. Oliko maantiellä, vaan täällä ei mitään niinko koreja oo. Se on varmaan tehty tähän myöhemmin sitten. Juh, toisella puolella. Oltiin niinko Jounin kaupan vieressä täällä, joo. No.
Mutta jos sä nyt katsoo karttaa, niin on kyllä frisbeegolfirataa kartassa nyt, niin eipä näe. Ehkä se nykyään joku on. Joo. No, yli 20 tonnia, se on hyvä pistemäärä. Kiitoksia kaikille ja toivon mukaan tällä meni paremmin. Hei hei.